12. luku, toinen osa, 7 veljestä. Tämä on LibriVox-äänite. Kaikki LibriVox-äänitteet ovat julkista omaisuutta. Lisätietoja saadaksesi tai ilmoittautuaksesi vapaaehtoiseksi, mene osoitteeseen LibriVox.org. Lukijana Mikey Rohde. 7 veljestä, Alexis Kivi. 12. luku, toinen osa. Niin meni suloinen kesä. Tuli syksy raikas ja viileä, tuli talvi ja onnellinen kesä taas. Niin vuodet, jotka nyt seurasivat, saattoivat onnea ja menestystä Empivaaran taloon. Ahkeruus on onnen lähde, ja ahkerasti puuhasivat ja toimittelivat veljekset, josta pellot laajenivat yhä enemmän ja enemmän. Viljaa karttui aitan laariin, hevosia talliin ja nautoja omettaan orsien alle. Seisoi vielä tallissa tuo vanha yksilmäinen valko, mutta kahden puolen häntä hinkaloissaan kaksi luiskeata varsaa, yksi ostettu tammistosta, toinen Kuokkalan vaarilta. Terävästi rouskuttelivat varsat peltokedon kirkasta heinää, ja katsahtaen lapsekkaalla huolettomuudella, tekivät tuolloin tällöin vähän kiusaakin vanhukselle heidän keskellensä, mielien tervehtiä häntä matalan väliseinän yli. Mutta äkeänä korvat niuhassa valko seisoo, ja heinissä lepää hänen riippuva huulensa, kun vanhat kuluneet hampaat kalsusti pienentää ruokaa. 10 nautaa seisoo talon ometassa. Jos aukaisit sen ovea, niin katsoi sinua vastaan 8 vilpitöntä vakavaa lehmännaamaa ja 2 sonnia kuin 2 juuravaa tervaskantoa. Jopa vanhempi heistä on tuomittu tulevana keväänä kadottamaan vapautensa ja suostumaan vetohärjen kohtaloon, mutta nuorempi tuosta saa edelleen omassa vallassaan sorkehtia karjamailla. Niin talon ometassa, jossa ahkerimmin kaikisti askarteli Simeonin nuhteeton käsi. Nousi vähitellen kaikki talonpojan talossa tarpeelliset huoneetkin Empivaaran pihalle. Niinpä kohosi myös oivallinen sauna pihan ja pellon rajalle. Ja silloin katosi pirtistä parvi, katosi sen ovinurkasta kiuva suuni, ja sijaan rakettiin korsteni, taloissa tavallinen. Rakettiin palhotuista kuusista uhkea laattia, joka ennen alkaen vasta huoneen puolesta pituudesta ulettui nyt periltä aina kynnykselle. Vielä lyötiin entisten läpien sijaan seiniin 3 valaisevaa akkunaa, ja nyt kun katsahdit huoneesta ulos päivän puoleen, näit talon pellot ja luhtaniitun peltojen alla kauempana toisen lakeamman niitun, entisen sompiosuon. Halki peltojen ja niittujen kulki talon tie kohden kirkkoa ja entistä kotoa, juoksi niitusta tiuhaan kuusistoon, siitä pitkin nummea Teerimäen harjulle, joka komeana haamoitti etelässä kimmeltävien pilvien rajalla. Koska länteen katsahdit, näit peltojen takana sammaleisia kallion kieluja, tuolla ja täällä matalan, mutta jäntävän männyn, jonka huojuvalla latvalla aurinko usein kesäiltana säteili. Mutta pirtin pohjoinen akkuna katseli jynkästi kohden Empivaaran jyrkkää vuorta. Niin osoitteli itseänsä eteesi maailma, koska lakeassa tuvassa katsahdit akkunoista ulos ilmoihin. Mutta jos aukaisit huoneen raskaan oven ja iskit silmäs itään ja koilliseen, niin huomasit kivisen kantoisen ahon reunalla nummen ja jylisevän hongiston, jonka helmasta astui kesän aurinko taivaalle ylös. Tämän kaltainen oli luonnon muoto Empivaaran ympärillä, joka nyt oli nousemassa valtaiseksi taloksi. Muutoksesta, joka tapahtui veljeksissä ja tämän kautta Empivaaran pihoilla ja vainioilla, kulki pian maine ympäri pitäjää. Tuota ensin tuskin uskottiin, mutta maine pysyi toteena, jota kummastuen kerrottiin, ja rupesipa vähitellen nousemaan veljeksille arvoa ja kunniaa. Itse kuitenkin he harvoin siirtyivät omilta maisemiltansa pois, ja syntymätaloansa eivät he tahtoneet nähdä ennen kuin oli tullut aika, jona Jukola oli heidän omansa taas. Sen lupauksen olivat he tehneet. Ja ainapa karttelivat he matkan päästäkään näkemästä kotonsa armaita vainioita. Tulipa viimein kesä niistä 10 vuodesta, joiksi Jukola oli annettu vieraan viljeltäväksi. Ja syksyllä oli siis veljeksillä valta muuttaa syntymätalonsa takaisin. Oli kesäkuussa kirkas ja lämmin sunnuntaipäivä. Empivaaran avatusta ovesta virtasi sisään auringon heleä paiste,
kuvaten kultaisen kaavan tuvan lehditetylle lattialle. Pöydän ääressä istuivat äänettöminä Tuomas ja Simeoni, lukien kukin uutta testamenttiansa. Juhani, Timo ja Eero käskelivät ulkona viljamailla ja katselivat ihastellen tämän hertaisen kesän kukoistavaa kauneutta. Vaiti vaelteli metsässä Lauri, mutta Aapo oli käynyt tervehtimään tammiston kyöstiä. Sinisenä kaarteli taivas, ilmassa liehtoi hiljainen länsituuli, uudessa lehtivaipassansa väikkyi mäellä koivu, ja valkeavaahtoinen pihlaja levitti tuoksua ympärillensä kauas. Impivaaran pellolla lainen lainetta liepeästi ajeli, ja vilja välkähteli paisteessa tulisen auringon, joka jo kiirehti ylös puolipäivän korkeuteen. Mutta palasivatpa veljekset kotiansa, tulivat käyskelijät pellolta, tuli Aapo tammistosta ja astui Lauri Nummen helmasta ulos. Salaisesti myhäillen he lähenivät jaloa huonettansa, joka taasen rauhaisesti hymyten katsoi heitä vastaan, ja sen poutaisella katolla hyppeli päivän hopea kimmeltävä lämmin. Tyytyväisillä sydämillä, kirkkailla kasvoilla he astuivat lehditettyyn väljään tupaan. Mutta kun olivat atrioineet, istuivat he taasen mikä minnekin ja mikä mitäkin mietiskellen, tai katsellen etensä avattuun kirjaan. Peräakkunan ääressä, joka antoi länteenpäin, istui Aapo askarelle nysänsä kanssa, ja näkyi kuin olisi hänen aatoksensa syventynyt tärkeään asiaan. Viimein aukaisi hän suunsa, ja syntyi siitä seuraava keskustelma. Aapo, tammistossa kohtasin nahkapeitturin ja haastelin hänen kansansa yhteisistä asioistamme. Hän on saanut mylleripaikan ja olisi valmis luopumaan Jukolasta jo tulevan syyskuun alussa, johon annoin hänelle hyvän toivon. Tuomas, parasta, että välttyy hän tieltämme tavallista vikkelämmin, sillä hänen kätensä ei ole nostanut Jukolaa, vaan kaatanut yhä enemmän, ja vuokraansa ei ole hän maksanut meille yhtään ainoata jyvää. Aapo, tuon kaiken tuomitsis laki hänen maksamaan, mutta millä hän sen tekisi? Tuomas, siihen on hän ikuisesti voimaton, ellei pane hän panteksi kurjaa sieluansa. Aapo, työtuomion kautta hän ehkä viimein maksaisi kaikki, mutta rässyllä on kivuloinen muija ja monta mankuvaa lasta. Juhani, menköön herraansa tämä kurja nahjus. Niin, olkoon hän meistä kuitti. Myös on huono onni koetellut häntä näiden 10 vuoden mennessä, sitä ei taida kieltää. Mutta vaikka olisikin onni armahin häntä syleillyt, niin eipä ole hän koskaan syntynyt talontekijäksi mieheksi. Tarvitaanpa siinä vähän potraa pokkoa, mutta siihen ei löydy hänessä kurssia enemmän kuin kintaassa. Sen tähden menköön hän nalkkeilemaan myllyänsä, mutta me tahdomme näyttää, kuinka tehdään Jukolasta pitäjämme uhkein talo. Aapo, ainapa tuo on jalompaa katsella edessämme taloa, jonka möyrityt pellot ja raivatut niityt tiedämme omien käsiemme työksi. Meistä 3 jääköön tähän uudispaikkaamme hoitamaan, muut kaivelkoot ja kynnelkööt Jukolan pohjalla. Mutta suurimmissa, kiireimmissä töissä käymme käsiin, kaikki 7 miestä yksin voimin ja yhtä aikaa niin tässä kuin entisen kotomme vainioilla. Ja niin on meillä kohtakin 2 oivaa taloa ja 2 torppaa, kaikkein parhaimpaa, ja siinäpä osaa tannerta ja tilaa meille jokaiselle erikseen, kun lopulta on tapahtuva yleinen jako kunkin tulevaisuuden määräys. Ja toivokaamme, että viimein kaikki on kulkeva hyvän toivon mukaan. Niin, kaikkihan vihdoin hyvin, jos vaan järkevyys ja oikea taju aina on johdattavana tähtenämme täällä, polkeissamme elämän tietä. Timo, paljon tulee se eukkoon ja hänen emännöitsemiseensä tuvan orsien alla, kuinka ukon raataminen tuolla ulkona, tuolla poudassa ja sateessa, on tuottava viimein rikkauden tai köyhyyden. Aapo, kas Timoa vaan, hän juttelee kuin kokenut mies. Onpa laita niin kuin sanot. Vaimo huoneen joko nostaa ylös mahtiin ja kunniaan, tai repii sen alas aina multahirsiin asti. Nyt en puhu talosta, jossa isäntä on vallan villitty, joka hetkessä menettää vuosien hedelmät. Siitä talosta en puhu. Siinä ei auttaisi moision rikkaus eikä vaimon emännyys.
vaikka olisi hän vikkelä kuin kärppä ja kitsas kuin juutalaisämmä. Mutta olkoon tavallinen talo ja siinä isäntä tavallinen tuhlaaja, mutta kas jos talossa vaan on emäntä tiivis ja säästäväinen, niin seisoopa se talo, seisoo väkisten. Sitäpä vastoin huone, jossa emäntä tuhlaa, käy pian kumoon ilman armoa, käy vaikka kynsiskin isäntäinen vastaan 10 miehen kouralla. Tosin voi isäntä itsensä kulattaa aika lailla humalaan ja tappelee hän kylässä, josta laki antaa hänelle ansion mukaan suolaa selkään. Mutta kuitenkin taidamme lukea tällaisia haaksirikkoja pieneksi nurmikoiksi, verihaavoiksi ihmisen ruumiissa, johon vertaan nyt talon. Mutta emäntä, joka tuhlaa, on talon ruumiin jokapäiväinen mato vatsassa. Sen koi, sen syöpä, joka menettää kaikki nesteet ja viimein koko rakennuksen ransistaa ja kaataa. Nyt mä muistan kertomuksen, jonka kuulin jo isämme isältä, siltä aina viisaalta, varakkaalta ja eteenpäin katsovalta mieheltä. Ja näin hän kertoili. Oli 2 veljestä, molemmat yhtä raittiit ja toimekkaat. Molemmilla heillä oli talo, kaikin puolin yhdenvertaiset, ja molemmilla myös oli vaimo ja lapsia. Yksi heistä pysyi aina varallisena miehenä, mutta toinen heistä kävi yhä köyhemmäksi päivä päivältä, ja yhtäpä tuosta monikin arveli, kuitenkaan huomaamatta syytä, mikä olisi matkaan saattanut tämän eroituksen veljesten huoneen hallituksessa. Mutta kerranpa eräänä lauantai-iltana läksi isoisämme jollekin asialle näihin molempiin taloihin. Ensiksi tuli hän rikkaan miehen huoneeseen, jossa emäntä vasta kirnuttuansa jakeli voileipiä lapsillensa. Siitä astui hän köyhän veljen tupaan, jossa emäntä myöskin antoi lapsillensa kirnuvaisia, mutta kas pani hän muori ainakin 2 vertaa paksummalta voita leivälle kuin tapahtui naapuritalossa. Ja nytpä ymmärsi ukko syyn tuon yhden veljen rikkauteen ja toisen köyhyyteen. Niin kuin jälkimmäiseltä emännältä meni 2 verroin voita, niinpä myös, vaikka melkein näkymättömällä tavalla, karisi aina 2-vertaisesti kaikkea muutakin tavaraa hänen sormiensa välistä. Ja olishan siis hänen emännöitsemisensä tarvinnut 2 tämänlaista taloa, seistäksensä naapurin 1 talon rinnalla. Niin kertoili kerran ukko viisaudestansa kuuluisa. Juhani, oikein harkitsi hän asian. Huono ja tuhlaaja emäntä on talon kaikki kuluttava rotta ja kurja katsoa puoleen kuin porolammikossa vanha tallukka haasu. Aapo, olkoon siis naiminen niin kuin se olla pitää elämämme ankarin askel. Sillä huono emäntä on miehen tuho. Mutta kelpo ja armas vaimo on hänen onnensa ihanin, hänen paras ystävänsä, kultainen kunniansa ja tekee hänen huoneensa ilon ja rauhan satamaksi. Ja sellaista vaimoa hän kohdelkoon ja pidelköön kuin omaa silmäteräänsä, kuin sielunsa kalliinta aaretta. Ja luulenpa myös, että vähemmin, paljon vähemmin löytyisi täällä kehnoja vaimoja, jos miesi nuoren aviosiippasensa virheitä kävisi aina ojentelemaan lempeillä sanoilla ja rakkahilla silmän iskuilla, kartellen visusti tuomasta nalkutellen esiin noiden oivain naapurieukkoin esimerkkejä, ja suoden tuon aina kunnollisen kuolleen kultamuorensa maata rauhassa haudan kammiossa. Niin, veljet, ehkä on meillä kaikilla piankin eukkonen vieressämme, ja pieniä pirpanoita ympärillä, ja sen tähden en nyt haastelekaan näin paljasta hetken mielipiteestä, vaan enemmin ehkä tuumasta, ja tarkoitanpa istuttaa näitä sanojani sydämienne pohjaan. Juhani, hyvinhän sinä kaikki olet tehnyt, monta kallista neuvoa olet meille antanut, totisesti, oletpa oikein isällisellä mielellä ja kielellä meitä johdellut täällä salojen yössä. Veljet, kiittäkäämme Aapoa, hän on tehnyt suuren työn. Aapo, mene pois, mitä tuossa turhia? Niin, no niin, vaan että seisomme nyt tässä ja yksin voimin taistelleet olemme, tempoilleet, riistuneet, repineet päästäksemme viimein kovan onnen rykelmäisestä korvesta lakealle vapaalle aholle. Mutta katsokaat, ilma on kirkas ja tyyni, kohden laskuansa alenee jo aurinko. Ja vilisten nyt kutee kouruliuta Ilvesjärven korteistossa. Lähtekäämme panemaan mertojamme ulos, ja huomenna on meillä maistava murkina.
Ilvesjärvelle he astuivat asettelemaan pyydyksiä kultakylkisille kouruille, jotka paraikaa iloisesti kutelivat, ja vilahteli järven ruohoinen ranta. Mutta kotia jäivät Simeoni ja Timo, jäivät karjan korjuun tähden, ja ammuten ja kelloin kilinällä palasivat jo väärsarviset laitumelta pitkin kanervaista Nummea. Ja kantoisella kuivalla aholla lypsettiin märehtivät lehmät, ajettiin siitä tarhaan, jossa he pian toinen toisensa perässä vaipuivat alas havuisille vuoteillensa. Mutta tuolla Ilvesjärven tyynellä pinnalla soutelivat muut tylppäkuonoisella tukkiruuhellansa, lasketellen mertoja järven heleän syvyyteen pitkin korteiston moniniemellistä reunaa. Ja tuolla mäntyin latvoissa luoteisessa väikyi tulipunertava iltarusko. 12. luvun toisen osan loppu. Lukijana Mikey Rohde.